Boston, Massachusetts, 8. lokakuuta 2009. 24-vuotias William Hurley oli ollut katsomassa jääkiekko-ottelua. Hän soitti tyttöystävälleen Claire Mahoneylle ja pyysi tätä hakemaan hänet kotiin ottelusta. Hurleyn puhelimesta oli loppumassa akku, ja kun Claire kysyi, mistä hänet voisi hakea, tuntematon ääni oli murjaissut taustalta 99 Nashua Street. Ja sitten puhelu katkesi. Kun Mahoney saapui osoitteeseen, ei Hurleystä näkynyt jälkeäkään. Miehen ruumis löytyi Charles-joesta 6 päivää myöhemmin. Viranomaiset tulkitsivat kuoleman tapaturmaiseksi hukkumiseksi. Claire ja muut Hurleyn läheiset eivät tätä kuitenkaan uskoneet. William Hurleyllä nimittäin oli vammoja, joita ei usein aiheudu hukkumisesta. Hänen elimistöstään löytyi myös vieraita aineita. Lisäksi miehen kännykkä löytyi lähialueelta murskattuna. Pittsburgh, Pennsylvania. Dakota James oli viettämässä iltaa kavereidensa kanssa 25. tammikuuta 2017. Illanvieton jälkeen 23-vuotias yliopisto-opiskelija lähti kävelemään kotiaan kohti. Mies tallentui valvontakameraan kävelemässä puhelin kädessään. Se oli viimeinen kerta, kun hänet nähtiin elävänä. Yli kuukausi myöhemmin hänen ruumiinsa löydettiin Ohio-joesta. Poliisi tuli lopputulokseen, että kyseessä oli tapaturmainen hukkuminen. Kuitenkin Jamesin verestä oli löytynyt vieraita aineita, eivätkä hänen vanhempansa uskoneet, että kokenut uimajoukkueen kapteeni hukkuisi noin vain. New York City, New York. Patrick McNeil, Fordhamin kollegen opiskelija, katosi käveltyään ulos baarista vuonna 1997. Hänen ruumiinsa löytyi kuukausi myöhemmin joesta. Poliisin mukaan McNeil oli hukkunut tapaturmaisesti. Kuitenkin hänen kehostaan löytyi useita merkkejä fyysisestä väkivallasta. Okei, varmaan tajuatte jo, mistä tässä on kyse. ...1990-luvun lopulta aina nykypäivään asti satoja samanlaisia tapauksia on sattunut ympäri Yhdysvaltoja ja pääosin keskilänttä. Nuoria miehiä katoaa illanvieton jälkeen useiksi päiviksi, kunnes heidät löydetään kuolleina paikallisesta joesta. Viranomaisten mukaan kyseessä oli tapaturmainen hukkuminen, vaikka osassa uhreista näkyi selviä merkkejä fyysisestä väkivallasta ja monien verestä löytyi GHB:tä. Lisäksi uhriprofiili oli lähes aina sama. Nuori valkoihoinen mies opiskeli yliopistossa tai kollegessa, atleettinen, älykäs ja suosittu. Läheltä paikkaa, josta uhrit löydettiin, löytyi lähes aina hymynaama-graffiti töhrittynä seinään tai johonkin muuhun betoniviidakon kasviin. Tästä saa nimensä eläköityneiden etsivien Kevin Gannonin ja Anthony Duarten kehittelemä Smiley Face Murder Theory. Sen mukaan näiden nuorten miesten kuolemat eivät olleet onnettomuuksia, vaan heidät huumattiin, kidnappattiin, murhattiin ja ruumiit dumpattiin jokiin ympäri keskilänttä. Murhapaikalle tekijät piirsivät hymynaama-graffitin ikään kuin merkatakseen rikospaikkansa. Ja kyllä, sanoin tekijät, sillä Gannon ja Duarte epäilevät, ettei yksi henkilö ole vastuussa näistä murhista, vaan kokonainen sarjamurhaajien liittouma. Tämä hyvin organisoitunut ryhmä olisi ottanut kohteekseen nuoret yliopistoa käyvät miehet ja saalistaisi heitä suurkaupunkien yössä. Ryhmän koosta ei olla varmoja, mutta epäillään, että heillä on pesäkkeitä useissa Yhdysvaltojen kaupungeissa. Gannon ja Duarte perustelevat teoriaansa uhrien samanlaisuudella ja sillä, että monet ruumiista eivät olleet mädäntyneet kunnolla. Esimerkiksi Dakota James oli kateissa 40 päivää, mutta hänen ruumiinsa oli mädäntynyt vasta 3 päivän verran. Todd Kipe taas oli kateissa 21 päivää ja hänen ruumiinsa oli mädäntynyt vain 2,5 päivän verran. Tämä viittaa siihen, että ruumiit oli tuotu sinne jälkikäteen, sen jälkeen kun uhrit oli jo tapettu. Lisäksi noin 30 uhrin verestä löytyi GHB:tä.
GHB tai gamma-hydroksivoihappo on huumaava aine, joka aiheuttaa käyttäjässään sekavuutta, pahoinvointia ja uneliaisuutta. Se on tullut tunnetuksi siitä, että monet käyttävät sitä huumatakseen seuralaisensa, jotta tämä olisi helpompi raiskata. Joten huumasivatko nämä murhaajat uhrejaan, jotta heidän kidnappaamisensa olisi helpompaa? Ehkä. Silloin uhri olisi ollut hyvin sekavassa tilassa, eikä olisi voinut panna vastaan niin hyvin. Nämä olivat kuitenkin atleettisia nuoria miehiä, joten tappajat eivät luultavammin halunneet alkaa painimaan heidän kanssaan. Melkoisen pakan ovat nämä kaverukset saaneet kasaan. Mutta onko heidän väitteissään mitään perää? Kaksikon luomaa teoriaa on kritisoitu laajasti vuosien varrella. Ensiksikin se, että nämä nuoret miehet joivat yksinkertaisesti liikaa ja sitten kännipäissään horjahtivat jokeen ja hukkuivat, ei kuulosta yhtään älyttömältä. Ja mitä tulee uhrien samanlaisuuteen, niin todennäköisyydet sille, että tällaisessa tapauksessa hukkunut henkilö on nuori valkoihoinen miesopiskelija, on melko suuri. Valkoinen on yleisin ihonväri Yhdysvalloissa, ja nuoret miehet tekevät usein kaikkea riskialtista, varsinkin humalassa. Opiskelijan elämä on myös stressaavaa koulutöiden hengittäessä koko ajan niskaan, joten monet opiskelijat lähtevät viikonloppuisin rentoutumaan tuopin äärelle. 2 vuotta teorian julkaisemisen jälkeen tehtiin tutkimus, jossa teoria kumottiin. Siinä kerrottiin, että mitään merkkejä sarjamurhaajasta kautta murhaajista ei ollut. Uhreista ei löytynyt merkkejä fyysisestä väkivallasta, vaikka toisin väitettiin. Mitä tulee GHB:n olemassaoloon, niin tällekin on muita selityksiä, kuten ruumiiden mätänemisessä tapahtuvat kemialliset prosessit. Jopa FBI tutki Gannonin ja Duarten väitteitä, mutta julkaisi sitten virallisen raportin, jossa kerrottiin, että teoria ei pitänyt paikkaansa. Tähän päivään asti emme ole saaneet mitään todisteita siitä, että nämä kuolemat liittyisivät toisiinsa tai että sarjamurhaaja kautta murhaajat olisivat vastuussa niistä. Murhille ei ole myöskään mitään selkeää motiivia. On ehdotettu, että ehkä tappajat olivat kateellisia näille komeille, fiksuille ja suosituille nuorukaisille ja siksi tappoivat heidät. Mutta tässäkin on ongelmansa. Kirsikkana kakun päälle on vielä ne hymynaamat. Joo, niitä löytyi hukkuneiden miesten lähettyviltä, mutta ne eivät aina olleet saman matkan päässä uhreista. Lisäksi hymiöt olivat erinäköisiä ja kokoisia. Eli joko nämä hymynaamat eivät liity tapauksiin millään tavalla, tai sitten murhaajat vaihtavat tavaramerkkiään kuin sukkia. Vastustuksesta huolimatta Gannon ja Duarte seisovat edelleen Smiley Face Murder Theoryn takana ja tekevät parhaansa tuodakseen oikeutta näiden sarjamurhaajien uhreille. Itse uskon, että ainakin osa näistä tapaturmaisista hukkumisista oli murhia, mutta se, että niiden takana olisi kokonainen sarjamurhaajien verkosto, tuota en ihan osta. En kuitenkaan torju täysin sitä ajatusta, etteikö tällaisia ryhmiä voisi olla olemassa, jotka tälläkin hetkellä asustelevat Darkwebin syövereissä ja suunnittelevat seuraavaa iskuaan. Oli miten oli, Gannonin ja Duarten teorian takia näiden nuorten miesten kohtaloiden ympärillä leijuu edelleen paljon kysymyksiä, ja haluankin lopettaa videon seuraavaan ajatukseen. Mitä jos viranomaiset tietävät jo Gannonin ja Duarten olleen oikeassa, ja tuolla jossain todella on organisoidusti toimivia sarjamurhaajia, jotka tappavat ihmisiä ympäri Yhdysvaltoja? Mutta poliisi ei kerro siitä mitään kansalaisille, koska jos he tekisivät niin, he joutuisivat myöntämään tehneensä paljon virheitä tutkimuksissaan, ja tämähän ei olisi kovin hyväksi heidän maineelleen vai mitä. Lisäksi tieto siitä, että tuolla jossain joku psykopaattijengi murhailee ihmisiä, voisi aiheuttaa massahysteriaa, ja ottaen huomioon, ettei poliisiinkaan silloin enää luotettaisi
yhdistettynä maan vahvaan asekulttuuriin. Kuka tietää, mitä siitä voisi seurata?